9. sija. Se taisi jäädä vähän tuon Olympiahuuma ja Toni Niemisen alle tuo sijoitus. Oletko itse kaiken kaikkiaan tuohon Etelä-Afrikan kilpailun tyytyväinen? Olen mä kaiken kaikkiaan, koska se oli erittäin vaikea Grand Prix mulle. Mulla oli paljon ongelmia auton kanssa ja vaihdelaatikon kanssa. Mutta kokonaisuudessaan se 9. tilani oli todella semmoinen, että mä olin iloinen siitä. Mitä sun ajamisessa on tapahtunut muutoksia, jos vaikka nyt edelliseen kauteen vertaa tai muuten, niin onko joku ihan erityisalue kehittynyt siinä? No itse ajamisessa mun ajotyyli ehkä on edelleen ihan samanlainen, mikä se oli viime vuonnakin ja edellisenä vuonna ja koko mun uran aikana, niin mun ajotyyli oikeastaan ei ole muuttunut yhtään, mutta tietysti kaikki muu asia sen rinnalla muuttuu tietysti, kun tulee vanhemmaksi ja niin edespäin, niin edespäin. Tästä tulikin mieleen, sanoit, että oliko se nyt vuosi sitten, vai no kuitenkin meillä täällä samalla sohvalla haastattelussa, että sinä olet aggressiivinen ajajana. Sitä nyt ei välttämättä muuten vaikuta kovin aggressiiviselta, mutta nähdäänkö esimerkiksi tällä kaudella oikeastaan entistä aggressiivisempi Mika Häkkinen? Nähdään varmasti. Siis mä odottelen erittäin kuumeisesti, että saadaan tämä uusi Lotus käyttöön, joka nyt pitäisi saada sinne Barcelonan kilpailuun. Ja se ehkä helpottaa se uusi auto sitä ajotyyliä sen verran, että mulla on enemmän tilaa siellä kajutassa, koska tämä vanha auto on kumminkin niin pieni vielä, että oikein mutkin, kun kanttaa oikein menee kunnolla, niin sä et voi kääntää rattia niin reippaasti niin kuin sä haluisit, koska auto on niin pieni, sun niin olkapäät ja kyynärpäät osuu vaihdekeppien tankoihin ja tämmöisiä, jotenka sulle ei tilaa työskennellä tarkkaan. Kuulostaa kamalalta, että ei mahdu autoon. Mika, yleisin kysymys, joka aina tulee esiin, on tuo kalusto, tuo peli, jolla sinä ajat. Onko se todella niin täsmällisen ratkaiseva? Esimerkiksi onko sulla nyt tänä päivänä kilpailukyvytön peli, että sinä pääsisit pistesijoille? Kyllä tällä hetkellä meidän kalusto on vielä viimevuotista kalustoa, mutta uudella moottorilla. Ja kyllä nyt jo tällä hetkellä se vastaa sitä, että me pystytään ajamalla tulemaan pistesijoille. Eli ei se niin huono ole. Eli jos huonosti menee, niin ei voi syöttää kalustoa. Mutta pystyykö tästä... Niin. Kyllä se niin on, ei voi syöttää kalustoa. Kyllä se on aika hyvä tällä hetkellä, niin kuin mä sanoin, mutta mä kärsin itse siitä aika paljon vielä, että auto on niin pieni. Mä tuun Suomesta, Skandinaaveista, niin tässä on aika tämmöinen pitkä kaveri verrattuna muihin F1-kuljettajiin. Sen takia se on aina vähän ongelma, mutta... Mä en tiedä, ootko jäävi sanomaan, taas maallikon kysymys. Jos sinut pantaan siinä Nigel Mansellin autoon, toki niin, että sitä vähän sinun mittujesi mukaan tehtäisiin. Ajaisitko sinä sillä yhtä kovaa kuin Nigel Mansell? Sä oot vähän jääviä, mutta sano nyt rehellisesti. Totta kai mun pitää sanoa totta kai, mutta koskaan hän ei tiedä. Että jos tämä tapahtuisi, että mulla olisi tapahtunut sellainen mahdollisuus, että voisin mennä samaan autoon, mikä Manselli ajaa. Eihän sitä koskaan tiedä. Mansellin mä arvostan erittäin paljon, se on kokenut ja hyvä kuljettaja, mutta sehän olisi tietysti mielenkiintoista kokeilla joskus. Mikä tekee Mansellista hyvän kuljettajan, mikä tekee Häkkisestä hyvän? Siis mitä erityispiirteitä sä sanoisit, luonnehtisit esimerkiksi olevan itselläsi ja verrattuna muihin ajajiin? Mä osaan tuohon oikeastaan vastata. Se on aika vaikea sanoa itse kuljettajana, kun ajetaan radalla, niin jokaisen kuljettajan on erilainen tekniikka ajaa autoa ja käsitellä sitä. Kuinka sä tulet jarrutuksiin ja kuinka sä käytät vaihdelaatikkoa niin edespäin. Jokaisen kuljettajan on eri tyyli. Ja niin kuin puhuttiin aikaisemmin, että mulla on aggressiivinen tyyli ja se pitää paikkansa. Et verrattuna muihin kuljettajiin mä en ole koskaan sitä seurannut. Miten sopisi, että me puhutaan aina siitä, joka kahvipöytäkeskustelussa, kuinka rikkaita te olette ja kuinka paljon rahaa tässä pyörii. Nyt on tullut sellaisia väitteitä, että kun sä oot nuoremman polven ja uuskuljettaja, niin se on niin, että kun Häkkinen haluaa ajaa, niin pitää tuoda aika paljon omaa rahaa, omia sponsoreita mukana. Eikä suinkaan niin, että sä tuut kuinka monta $100,000. Pitääkö tämä paikkansa? Pitää täysin paikkansa. Kyllä se siis on tällä hetkellä Formula 1 erittäin tiukka laji ja vaikea laji, koska monta halukasta kuljettajaa haluaisi tulla Formula 1 ja kenellä myös olisi se budjettimahdollisuus tulla. Onneksi mä oon sen verran onnekas, että mulla on manageri Keke, jota arvostetaan maailman hirveästi ja Formula 1 piireissä.
Keke mahdollistaa sen, että mulla on mahdollisuus ajaa Formula 1.